Ja nyt alkaa jo tuntua siltä, että tuosta Ouninpohjasta on puhuttu niin paljon ja niin monta kertaa jo tässäkin lähetyksessä, että on aika ihan virallisesti lähteä tuonne parhaimman suomalaisen ja kansainvälisen rallin tunnelmaan. Selostajana Tapio Suominen ja asiantuntijana Ari Vatanen, olkaapa hyvät. Kiitoksia Laura. Ja tervetuloa tosiaankin suorassa lähetyksessä myös tänne Ouninpohjan maisemiin. Kuten näette täälläkin, kuten koko rallireitin varrella, aurinko paistaa komeasti. Ja me olemme täällä Kakariston risteyksen tuntumassa. Matkaa erikoiskokeen lähdöstä on tänne noin 25 kilometriä. Ja kun ensimmäinen auto, Richard Burnsin Subaru, on ollut matkalla vajaat 10 minuuttia, niin noin parin minuutin kuluttua, jos ja toivottavasti kun kaikki on mennyt hyvin, on Burns Robert Reid kaksikko meidän kuvissamme. Kainon toivomuksen sanon tässä kohtaa, paluuääni tulee jostakin syystä korviin erittäin kovaa. Jos sen saa pois, on tilanne hieman parempi ja saman tien se katoaa. Kiitoksia siitä. Ouninpohja siis. Ensimmäistä kertaa tämä erikoiskoehan ajetaan tämän rallin aikana vielä toistamiseen. Huomenna koko rallin viimeisenä erikoiskokeena, ja silloin Ari ainakin tehdään sitten lopullisia ratkaisuja. Uskotko, että niin pitkään joudumme voittotaistelua tai saamme voittotaistelua seurata? Kyllä, se hyvinkin on mahdollista, koska loppujen lopuksi nythän erot ovat vielä niin pieniä ja pieninkin epäonni jonkin kuljettajan puolelta tarkoittaa sitä, että tilanne tasaantuu ja Rovanperä voi nousta ihan Markus Grönholmin niskaan ja hengittämään ja näin. Tilanne voi jatkuu jännittävänä loppuun asti. Harrihan on ollut tänään Markusta nopeampi 15 sekuntia päivän erikoiskokeella toistaiseksi. Ja kun tässä on tosiaankin erikoiskoekilometriä vielä 150 jäljellä tämän mukaan lukien, niin eipä siinä tarvitse olla kuin 10 kilometrillä nopeampi, niin melkein jo tuon eron kiinni ajaa. Ja näin se on, ja kyllähän käytännössä se tilanne menee niin, että kun johtava kuljettaja huomaa, että joku ottaa kiinni, hän sitten uudestaan yrittää ajaa kovemmin ja ehkä vetää eroon, mutta joka tapauksessa niin meillä on käsissä hyvin tiukka tilanne. Erittäin mielenkiintoinen tilanne, ja ei tämä pelkästään tietenkään suomalaisten keskinäinen taistelu ole. Richard Burns siis tällä hetkellä rallissa kolmantena, 20 sekuntia johtavan Grönholmin takana. Colin McRae, joka siis Parkkolassa ajoi EK:lla 14 toistaiseksi rallin ainoan pohja-aikansa, on myös vielä iskuetäisyydellä. Näin uskaltaisin väittää eroa kärkeen 38 sekuntia. Väkeä täällä on tuhansittain, kuten Simo Lampinen studiosta hetki sitten totesi, ja Simokin on tämän rallipolun kulkenut läpi moneen kertaan, enemmän kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Tässä Kakariston risteyksen tuntumassa tuhansia ihmisiä nauttii paitsi komeasta loppukesän säästä myös ralliurheilusta parhaimmillaan. Joo, tässä olen tavannut jo niin monia tuttuja vuosien varalta, ja ihan äsken tuossa törmäsin puolalaisiin ihmisiä, jotka ihastelivat tätä ilmapiiriä. Ja nyt me voimme ihastella Richard Burnsin vauhtia. Näette, että hän on ollut nyt matkalla noin 11 minuuttia. Burns on siis tänään aurana muille. Lähtöjärjestyshän määräytyi eilisen jälkeen. Ja kyllä tuo irtosorra kaiketi hiukan vauhtia hidastaa, koska Burns on ollut tänään runsaat 20 sekuntia Markus Grönholmia muun muassa hitaampi. Hän on MM-sarjassa tällä hetkellä 5. 25 pistettä johtavaa Tommi Mäkestä perässä, ja tietysti kun Tommi jo harmiksemme ja tietysti omaksi harmikseenkin joutui avaus-EK:lla keskeyttämään, niin Burns tulee kuromaan tuota eroa hieman kiinni. Hän oli myös viime vuonna mukana voittotaistossa. Ajoi silloin ulos, ja aika leveät ovat ajolinjat tänäänkin. Miltä Sari? Me katsotaan, miten hän onnistuu tämän tiukan. Kyllä, käytti ehkä hieman käsijarruja, tämän tiukan takavinkkelin sai hyvin selvitettyä. Tällaiset paikathan itse asiassa eivät ole niitä kaikkein vauhdikkaampia paikkoja katsojille katsoa, mutta täällä on erittäin hyvät paikat ja palvelut ja Martteen makkarat, ja täällä on mukava olla. Ja tuollainenkin kohta tietysti on yksi sellainen, jossa sitä eroa sitten suuntaan tai toiseen saattaa tulla. Toki tämä Ouninpohja on sellainen, että täällä niitä paikkoja on runsaasti. On, mutta tällaisessa tiukassa risteyksessä niin helposti voi pyöräyttää auton esimerkiksi puolittain spinnata pyörillään, ja siinä menee heti 5 sekuntia liikaa aikaa, ja se on paljon. Tämän Kakariston risteyksen jälkeen muuten erikoiskokeen luonne muuttuu. Ensimmäiset 25 kilometriä on erittäin nopeaa vauhdikasta tietä, ja sen jälkeen mennään hieman
hienopiirteisemmälle, pienemmälle tielle viimeiset 9 kilometriä. Kaikkiaanhan Ounin pohjalla on mittaa 34 kilometriä. Ensimmäisenä siis, kuten näimme, Richard Burns, Robert Reid ja sitten tulee toinen kaksikko, Markus Grönholm, Timo Rautiainen, hallitsevat maailmanmestarit, mutta tällä kaudella kohtalona on ollut eri syistä. Osin myös omien virheiden myötä keskeyttää peräti 7 kertaa, joten kauden avausvoitto, se on edelleen hakusessa. Tuleeko se täällä Jyväskylässä, se nähdään viimeistään huomenna tai vasta huomenna. Markushan on viime vuoden voittaja. Silloin hän kypsytti muun muassa Richard Burnsin, joka siis voittotaistelussa ajoi ulos. Ja näette tuosta ruudusta, meillä on tämän risteysalueen jälkeen väliaikapiste. Burns käytti siihen mennessä 11.59.5. Laitetaan se muuten tuohon ylös, niin oleva hyvä. Joo, erittäin tarkasti nurmikkoa nuolten tuli tuossa näkyviin tälle aukealle Markus. Ja saa nähdä, ja hyvin menee sujuvasti tämä takaviisto risteys. Ei vedettänyt aikaa siinä. Grönholm siis johtaa tässä vaiheessa rallia 18,5 sekunnin erolla Harri Rovanperään. Timo Rautiainen siis lukee nuottia vieressä. Eilisillan taktikointi, sitähän Markus omien sanojensakin mukaan teki, kannatti. Hän pääsi toisena tielle ja on ollut tänään runsaat 20 sekuntia nopeampi kuin Burns. Ja on nyt 25 kilometrin matkalla 10 sekuntia Burnsia nopeampi, joten Grönholm, Rautiainen kaksikko tulee tällä hetkellä erittäin kovaa. Todella Richard Burnsia 10 sekuntia on paljon. Saa nähdä miten nyt Harri, hän on lähinnä se, johon täytyy verrata tästä eteenpäin. Mutta on erittäin hyvin Markus ajanut. Kuitenkin semmoisena henkisenä iskuna Ouninpohja on tärkeää, että kyllä Richard varmaan kokee tämän jonkinmoisena takaiskuna. Niin, olen kuullut sanottavan, että totta kai Suomen MM-rallin voittoa arvostetaan, mutta ammattipiireissä Ouninpohjan ykkössiä lähes yhtä paljon. Kyllä, täytyy myöntää, että tämän pikataipaleen alussa niin kyllä kuljettajan kädet hieman kostuvat, koska tämä on niin nopea vauhtinen pikataival. Siellä ajetaan 6, 5, 6. Mennään tuolla nopeita ylityksiä 670 kilometriä tunnissa ja ajoilijat täytyy olla todella tarkat. Ja jos täällä vähänkin pelkää, niin silloin jää kyllä paljon pohja-ajoista. Pelätä ei saa, se on ilman muuta selvää ja tämä kaksikko ei ainakaan sitä tee. Markus Grönholm ja Timo Rautiainen ovat siis hallitsevia maailmanmestareita. Tällä kaudella vain kertaalleen maaliin. Portugalissa sijoitus 3. ja nyt sitten odotellaan, mutta kovin kauan tuntuu kestävän. Missä on Marco Märtin, joka on seuraava kuljettaja? Marco Märtin, Michael Park, Subarulla ei näy, ei kuulu. On mutta erittäin ilahduttavaa, että meillä on Virosta huippukuljettaja tulossa, nuori kuljettaja. Ja hänenkin kannattajiaan täällä kävelee yleisömeren joukossa monia heistä Viron itsenäinen lippu käsissään. Että he ovat totta kai erittäin iloisia, että heiltä on tällainen huippukuljettaja tulossa. Tämä on hyvä urheilun kannalta, että tulee uusista maista, ettei jää meidän Flying Finssien varaan yksin tämä urheilu. Eilen taisi olla 3. Siinä tulee Märtin, mutta hänellä on sattunut joku haveri. Katsotaan näkyykö autossa merkkejä siitä. Hän on nyt jo käyttänyt tuon 11.49, joka on siis Grönholmin pohja-aika tämän Kakariston risteyksen jälkeen. Jotakin on nyt Märtinille ilman muuta tapahtunut. Ei, muuten ei jää näin paljon. Joo, auto toisaalta näyttää ehjältä eikä myöskään rengasrikkoa hänellä näytä olevan, mutta hän on erittäin paljon. Kuvaruudun perusteella on kuitenkin vaikea sanoa, että jotain erikoista on täytynyt tapahtua. Ehkä kunnon spinnaus tai rengasvaihtoa hän uskinut tehnyt, koska siinä menee taas 3 minuuttia aikaa. Sitten mennään tuonne maalipäähän. Richard Burns on ehtinyt Kakaristosta jo runsaat 9 kilometriä pidemmälle ja on tulossa Ouninpohjan maaliin. Näin saamme pohja-ajan tälle erikoiskokeelle samanaikaisesti, kun Märtin lentää käytännössä tästä ohitsemme hurjaa vauhtia, mutta hänen kohdaltaan siis tilanne on huolestuttava ja hetken kuluttua sitten saamme varmasti myös Harri Rovanperän kuviin. Hän on 4. taipaleella, mutta sitä ennen Richard Burns maaliin ja siinä on aika, johon muita vertaillaan, 16.49. 16.49 on pohja-aika toistaiseksi, kun tässä tulee Märtin. Subarullahan käydään kovaa keskinäistä pudotuspeliä ensikauden tallipaikoistakin ja Märtin oli täällä ja on edelleenkin tekemässä kovaa näyttöä, mutta jäi 25 kilometrin matkalla. Ja nyt saamme sitten tiedon, että olisi lähtenyt lähtöpäästä minuutin myöhässä jostakin syystä, eli
Se on täysin mahdollista ja se selittäisi kyllä sen, koska hänen autossaan ei näyttänyt olla mitään jälkeä. Se kyllä eli näin, kun hän oli minuutti 9 sekuntia. Eli 9 sekuntia niin hitaampi. Hän on ollut 9 sekuntia hitaampi. Aivan oikein. Onko hän tuonne AT-pistoksen, sitä en sitten tiedä. Sitä emme tässä kohtaa tiedä, mutta se selviää totta kai aikanaan, kun lähetys tästä pidemmälle menee. Viimeistään sitten Laura ja kumppanit näin uskon pystyvät studiosta tuon tilanteen päivittämään, mutta nyt seurataan jo Harri Rovanperän menoa. Harri Rovanperä, Risto Pietiläinen kaksikko ajoi talvella Ruotsin rallissa uransa avausvoiton MM-tasolla ja katsotaan kelloa. Kyllä se käy nyt. Se käy nyt tappiosekunteja, mutta onko tässäkin sama tilanne? On, minuutin myöhässä, aivan. Totta kai, koska silloin kun Marko Martin oli minuutin myöhässä, seuraava auto lähtee 2 minuuttia hänestä, jolloin tästä eteenpäin ovat kaikki minuutin myöhässä. Aivan oikein, eli ynnäämme jokaiseen minuutin sitten, eli 11 ja 10 on nyt Rovanperällä täynnä, se pitää paikkansa ja leveästi tulee. Todella leveästi. Viimeisen päälle yritystä. Tossa oli jo, hänellä oli takapyörä jo ojassa ja itse asiassa autosta muutama pleksi on lähtenyt takaa jo irti. Hänellä on yritystä. Ja yritystä on myös Markus Grönholmilla, joka lähestyy jo Ouninpohjan maalia. Nämä ajat ovat vielä tismalleen oikein. Burnsin pohja siis 16.49. Tuolla väliaikapisteessä ero oli 10 sekuntia, nyt sitä on 10.9. Siihen kello pysähtyi ja sitten Rovanperä, joka kun tuosta minuutti otetaan pois, on 6 sekuntia nopeampi. Kyllä, aivan oikein. Eli on ajanut 6 sekuntia kiinni ja lähdössähän, tämän EK:n lähdössähän Rovanperä oli Grönholmia 18,5 sekuntia perässä, joten Rovanperän vauhti jatkuu edelleen hurjana. Todella hurja vauhti, mutta niin oli hänen ajolinjakin. Tuossa hän tuli tämän vasemmalle menevän kaarteen ennen risteystä pitkäksi ja jo putosi takapyörä ojaan, että hänellä on todella yritystä. Kansa hurrasi ja kädet taputtivat. Harrihan ajoi viime vuonna täällä yksityistallin Toyotalla komeasti kolmanneksi. Ja tässä näimme vielä takavinkkelistä kuvaa ja tässä nyt uudestaan sitten tämä mutka uudestaan. Hurjan näköistä menoa kaiken kaikkiaan. Harri on MM-sarjassa tällä hetkellä 4. Hänellä on pisteitä 20 ja mielenkiintoinen tilanne sikälikin, että voitto täällä nostaisi hänet vain 10 pisteen päähän johtavasta Tommi Mäkisestä. Sitten Colin McRae, joka on 30 pisteessä MM-taulukossa. Scotti on kokenut Jyväskylän kävijä, hänkin on parhaimmillaan täällä ollut toinen. Ja jälleen muistamme tuon aikavertailun minuutti tuohon lisää, mutta siitä huolimatta McRae on kyllä nyt jäänyt kärkivauhdista. Hieman tuo kellon seuraaminen nyt vaikeutuu, mutta koitetaan pysyä tilanteessa mukana. Colin McRae, Nicky Griste, vuoden 1995 maailmanmestarit. He ovat ajaneet urallaan, tai Colin on ajanut 23 MM-osakilpailun voittoa. Tällä kaudella 3 voittoa Argentiinassa, Kyproksella ja Akropolis-rallissa. Niiden seuraksi sitten 5 keskeytystä. Viime vuonna Jyväskylässä 2, joten kyllä hänkin Suomen MM-rallin salat hyvin taitaa. Colin näyttää kuitenkin aristelevan jollain lailla suomalaisia teitä. En tiedä, johtuiko siitä, että silloin uransa alkuvaiheessa hän tuli ja kaatoi monta kertaa 90-luvun alkupuolella, ja josta hän sai tämän lempinimen Killing Colin McRae. Ja sen jälkeen tuntui, että hän ei olisi täällä ihan sitä samaa vauhtia ajanut, mitä hän ajaa esimerkiksi Erralsissa ja muissa MM-ralleissa, että hän hieman tätä suomalaista mystisyyttä pelkää. Ja nyt sitten suhtaudun pienellä varauksella tuohon väliaikaankin, koska nyt hän oli tuon kellon mukaan yli 2 minuuttia keulassa. Voisiko olla niin, että McRae olisi sitten lähtenyt vielä yhden ylimääräisen minuutin perässä, kenties? Kyllä, näin on tapahtunut, koska meidän täytyy minuutilla siirtyneet edelleen nämä ajat eteenpäin. 2.03 näytti olevan tuossa eroa, eli se tarkoittaisi käytännössä sitä, että hän olisi ajamalla 3 sekuntia hitaampi. Tässä auto numero 18, se on siis Marko Märtinin Subaru. Maalipäähän ei ole vielä muita saatu. Siellä Grönholmin kärkiaika 16.38.2. Burns siellä kakkosena 11,1 sekuntia hitaampana. Ja nyt sitten kello näyttää 18.47, mutta joudumme siihen nyt sitten suhtautumaan varauksella. Onko siinä minuutti vai 2? Hän on jäänyt 8 sekuntia jäänyt näin sen täytyy olla. Norjan Petter Solberg, 3. Subaru-kuski siis jo kuvissamme. Subarulle tämä ralli on toistaiseksi ollut varsin hyvä, vaikka Burns tänään onkin kärkipaikkansa menettänyt.
Sulberg ajoi täällä hurjasti ulos Lankamaalla viime vuonna. Isoveli Henning muuten tämän vuoden versiossa samalla erikoiskokeella ulos. Sulberg siirtyi täksi kaudeksi Subarulle ja on tehnyt kohtuullisen hyvää tulosta. Oli Acropolis-rallissa 2. No Norjasta tuli joista ylivoimaisesti paras pitkään aikaan. Ajaa kovaa, mutta toistaiseksi hieman epävarmasti. Tiellä pysyminen on ollut vaikeaa. Toisaalta Ari, eikä se ole niin, että tuo tilanne on helpompi korjata, jos vauhti kerran periaatteessa riittää, kun hän oppii pysymään tiellä. Toisinpäin olisi paljon hankalampaa. Näinhän se on, ja nähtävästi viittasit minun ehkä sillä esimerkiksi monen muuhun kuljettajan. Monen muuhunkin, että sitten kun lopulta auto pysyy joka tilanteessa käsissä, niin silloin sitä tulosta alkaa sitten tulla. Ja eikä Sulberg kovin kaukana tuosta tilanteesta enää käsittääkseni ole. Ei ole todellakaan, hieman kypsyyttä ja hieman malttia, niin hyvä tulee. Tähyyden tässä myös tiukasti samaan aikaan tuohon tulosmonitoriin, ja se vahvistaa sen aavistuksen, joka meilläkin oli. Sinne saadaan Marko Märtinille nyt loppuaika 16.47, eli hän hävisi Grönholmille 9 sekuntia. Ja nyt tulee sitten Rovanperä, ja katsotaan mille sekuntiluvuille kellot pysähtyvät. Jo 9 sekunnin pohjat. 9 sekunnin pohjat, eli yhdellä pätkällä Oudinpohjan legendaarisella tiellä hän nipisti puoleen Grönholmin johdon ennen tätä EK:ta. Se oli kova temppu se. Todella, ja se on psykologisesti Markukselle vaikea, koska tätä vauhtia Markus mielessä ajattelee, että tässä kestää pari pätkää, kun Harri jää hänestä ohi. Että tätä on kilvan ajo. Se on, niin kuin sanotaan, se on raakaa, mutta rehellistä. Päinvastoin kuin esimerkiksi politiikka joskus. Tänään muuten erikoiskoekilometrejä on jäljellä vielä 28, ja seuraavan EK:n eli Vaherin jälkeen määräytyy sitten huomisen lähtöjärjestys. Peugeot tallikaupunkien välillä 9 sekuntia eroa, eli jonkinlaista taktikointia kenties saamme sitten Vaherin EK:lla odottaa, mutta se on sen ajan murhe. Nyt katsomme, kuinka tulee Carlos Sainz. Espanjalainen, joka on kertaalleen voittanut Suomen MM-rallin, ei pohjoismaisista kuskeista, kuten useampaan kertaan on tullut selville, on käynyt selväksi. Vain Sainz ja Didier Oriol ovat täällä pystyneet voittoon. Hieman vaisun oloisesti Carlos tuli tähän, että kyllä hänellä selvästikin on maailmanmestaruustilasto kokonaisuudessaan on mielessä ennemmin kuin Jyväskylän suurajoen voittaminen. Carloshan on MM-sarjassa kolmantena, Toni Mäkinen siis johtaa pisteellä 40, McRae toisena 30 pistettä ja sitten Sainz 26 pisteellä. Espanjalaiskaksikko Sainz, Luis Moya ajoi kauden 6. ensimmäisessä MM-rallissa pisteille. Mutta sen jälkeen on ollut hieman epäonnea, 2 keskeytystä, ja varmasti he haluavat täällä palata pistekantaan. Muiden ongelmat Oriollin Paasosen keskeytysten myötä he ovat nousseet jo 6. kokonaistilanteessa, eli ovat kiinni yhdessä M-pisteessä. Edelleen muuten Harri Rovanperän lopullinen aika puuttuu. No nyt sen saamme, ja se on tuo 8,3 sekuntia Grönholmia nopeampi, eli 10 sekuntia on miesten välinen ero tällä hetkellä. Kyllä, todella hurjaa Harri on tullut. Ja sen näkee, että hän ajaa vapautuneesti ja hän ajaa ajohurmiossa nyt. Ja tietysti silloin, kun tämmöinen takajotilanne on päällä, niin siinä sen tilanteen kääntäminen toiseen suuntaan on erittäin vaikea. Että nyt psykologisesti tilanne on Harrille hyvä. Colin McRae, luotamme tuohon monitoriaikaan, hävisi runsaat 12 sekuntia, eli hän on tässä vaiheessa jo lähes, no ei aivan minuuttia, mutta 50 sekuntia kärjen takana, joten ei näytä muut kestävän suomalaiskaksikon Markus Grönholm, Harri Rovanperä vauhdissa. Ja Rovanperä tällä hetkellä siis kaikkein nopein, jos ja näin uskon, kun hän täällä Oudinpohjassa tänään pohjat ajaa, on se Harrille 5. pohja-aika tämän vuoden rallissa. Joo, ja hänellä on hyvin nyt, hän aloitti kova alussa ja sitten vähän tipahti, ja nyt on todella kova nousu tulossa tällä hetkellä, että tästä tulee erittäin jännittävä loppukilpailu. On helpompi katsoa tällä ruudun tällä puolella, kun ollaan ratin takana. Juha Kankkunen viipyy myös yllättävän pitkään. Hyundaillahan on ollut ongelmia turbon kanssa tänään aamun 3 ensimmäisellä erikoiskokeella turbopaineet muuttuivat ja ei ole nytkään asiat kohdallaan. Ei todellakaan, hän tulee sieltä, niin kuin voi sanoa, turistivauhtia, että jotain ihan niin kuin turbon letku olisi irti, ja se kun lähtee irti, niin siellä on jäljellä vaan 100 hevosvoimaa tai tietenkin vähemmän. Aamun ensimmäisessä huollossahan
hiljattain turbo vaihdettiin ja yksi vaihto per rallipäivä sallitaan. Ja nyt on ongelmia. Sinnekö Juha meidän kuvissamme joutuu pysähtymään? Harmin paikka. Juuri ennen kuin tulee tämä fyysti meidän näkyville, että pelto aukeaa. Voi harmin paikka. Näin nelinkertainen maailmanmestari Juha Kankkunen, joka pitkän tauon jälkeen palasi täällä MM-taisteluun mukaan. 23 osakilpailun voiton mies on mitä ilmeisemmin ulkona tämän vuoden Suomen MM-rallista. Olipa kiusallinen hetki. Todellakin. Olisi todella Juhalle suonut kyllä maaliin pääsy tässä kilpailussa, koska hänellä oli varmaan suuret odotukset tämän kilpailun suhteen. Pääsi jatkamaan. Pääsi kuitenkin jatkamaan. No ei, kyllä me näemme Juhan. Hyvä. Toivottavasti hän tulee sieltä. Mutta turvo-ongelmiin kaikki viittasi, eikö totta? Mahdollisesti. Joo, moottorissa joka tapauksessa ei ollut tehoa syystä tai toisesta. Ihmisten hurrauksesta päätellen hän on uudestaan liikkeellä. Me saamme tuohon kenties vahvistuksen aivan tuota pikaa, kun Juha sitten tämän selostuspisteemme ohi tähän kakaristoon tulee Sulberg maaliin. Ja hän häviää kärkiaikaan runsaat puoli minuuttia. Ja nyt sitten on tapahtunut pätkällä ohitus. Näin siinä käy. Juha Kankkunen joutuu antamaan tietä. Hyundain vauhti on hiljainen ja näin Sebastian Lindholm vasti yksityistallin Peugeotlla tulee ohi ja tulee vauhdikkaan näköisesti. Hän ajoi viime vuonna täällä vastaavassa kisassa komeasti viidenneksi ja hyvä on vauhti tänäkin vuonna. 40-vuotias Markus Grönholmin serkkupoika, nelinkertainen rallin A-ryhmän Suomen mestari Sebastian Lindholm. Nyt Juhasta ennättää kyllä amatöörivalokuvaajakin kuvan ottamaan, mutta se ei todellakaan nyt ollut tarkoitus. Juha menee juuri tästä selostuspisteemme ohi ja vauhti on todella hidas tässä vaiheessa. Saapa nähdä, pääseekö hän koskaan tämän Ouninpohjan EK:n päätökseen. Sen sijaan Lindholm tulee hyvin ja nyt sitten kakariston risteyksessä tuhansien suomalaisten silmien edessä. Näin päättyy tämänkertainen Suomen MM-ralli nelinkertaiselta maailmanmestarilta ja eipä voisi harmillisempaa hetkeä olla. Päättiköhän Juha ajaa suoraan laukalle tuosta. Itse asiassa viime vuonna hän pysähtyi juuri tähän samaan risteykseen vaihtamaan rengasta ja tämä on aika paradoksaalista, että 2 vuonna peräkkäin tämä kakariston risteys on vaikea Juhalle. Ja siitä ei ole kuin 2 vuotta, kun Juha voitti Suomen MM-rallin silloin uran 23. osakilpailuvoitto. Hän jakaa siis tuon voittotilaston kärkipaikan yhdessä muun muassa Carlos Sainzin kanssa, mutta ei Sainzkaan täällä kyllä saa lisäkiinnitystä tuohon voittotilastoon. Hänen vauhtinsa ei Suomen sorateillä näytä millään riittävän, mutta M-pisteistä espanjalainen kuitenkin tiukasti taistelee. Voitosta pohjalle näyttää tosiaan siltä, että nämä 4 kuljettajat, jotka jakavat tämän 23 voiton, niin se rintama säilyy edelleen samana. Se rintama säilyy edelleen. Heti kuluttua saamme Sebastian Lindholmin tilanteen tuolta maalista. Katsotaan mitä tulosmenetelmä tällä hetkellä näyttää, kun kuvissa on paras Mitsubishi-kuski täällä Tommi Mäkisen keskeytyksen myötä. Belgian Freddy Loix. Rovanperällä siis pohja-aika 16.29.9. Grönholm toisena 8,3 sekuntia hitaampana. Sitten McRae 12 sekuntia keulaan. Märtin neljäntenä. Burns vasta 5. 19,4 ja Petter Sulbergilla oli suuria ongelmia. Hän jäi peräti 34,7 sekuntia Rovanperästä ja näin tulee sitten Freddy Loix, joka on tällä kaudella ajanut kohtuullisen tasaisesti 5 kertaa pisteille. Mutta ei tämä ole sama mies, joka aikanaan hankki lempinimen Fast Freddy. Nyt ei todellakaan ole, että hänestä olisi, hän antoi paljon lupauksia uransa alkuvaiheessa, mutta sen jälkeen ne lupaukset eivät ole kyllä toteutuneet. Ja kyllä näinhän sanotaan, että ilman huomattavaa punaista sponsoria niin hän ei ajaisi. Aivan, Safarin onnettomuus 99 ehkä oli yksi semmoinen käännekohta, mutta se on kova tilanne tietysti, kun joutuu katselemaan melkeinpä kuolemaan silmiin ja sen jälkeen palaamaan rallipolulle. Joo, kyllä kai sitä voi verrata pahan kaatumiseen, niin sen mäkihyppäällä, että suurin osa sitä toipuu, mutta kaikki eivät toivu. Tällä kaudella kuitenkin siis tulosten valossa ihan kohtuutulosta 5 kertaa pisteille. Sellaiset suuret saavutukset kuitenkin puuttuvat. Muutama erikoiskoepohjakin mahtuu tälle kaudelle, mutta kyllä nämä Keski-Suomen tiet ovat Fredille sittenkin aivan liian kovia. Joo, täytyy todeta, että kyllä Belgia sittenkin tuottaa huomattavasti parempia kokkeja kuin kuljettajia. Pitäisikö mennä hakemaan Juha tänne meille
tänne pulpettiin haastateltavaksi. No, siinä Savua näyttää tulevan ainakin moottorista. Kyllä. Ja sitten seuraava auto kuviin, ja se on jälleen Hyundai, ja se tarkoittaa sitä, että nyt seuraamme Colin McRaen pikkuveljen Alistarin menoa. David Senior hänellä kartanlukijana. Tämä on muuten Alisterille uran 50. MM-ralli. Eli hän on ajanut sitten tasan puolet meikälle näistä ralleista. Mulla kai 100 rallia tuli just täällä. 20 niistä täällä Jyväskylässä, kyllä. Joo. McRaen uran paras sijoitus on kotikisan RAC-rallin 4. sija jo 6 vuoden takaa. Nyt ajo näyttää kulkevan kohtuullisen hyvin. Hän on nousemassa myös nopeimmaksi Hyundai-kuskiksi nyt, kun Juha Kankkunen on ulkona. Mies meni muuten hiljattain naimisiin. Se ei ainakaan vielä toistaiseksi näytä vauhtia hidastavan. Joo, mietin tässä juuri sitä, että onkohan tämä hänen häämatkansa. Tämä on aivan normaalia rallikuljettajalle, että sen sieltä lähtisi vaimon kanssa toiselle puolelle maailmalle, lähteekin kartanlukijansa kanssa Suomeen ajamaan suurajoja. Haen täältä meidän tulosmonitorimastamme koko ajan Sebastian Lindholmin loppuaikaa, mutta ei sitä tähän meidän monitorimme ainakaan tule. Toivottavasti se ei ole merkki siitä, että Lasti olisi viimeisen 9 kilometrin aikana joutunut ongelmiin. Tässä hän sitten tulee, eikä ole ongelmissa. Se on hyvä juttu, ja katsotaan kuinka vauhdikkaasti tämä nelinkertainen rallin Suomen mestari tämän loppupätkän selvittää. Hän on kokonaistilanteessa myös 8. tässä vaiheessa. Ja tilanne on siis hyvä. Parisenkymmentä sekuntia Petter Solbergia hitaampana. Ja muistamme, että Solberg... Hyvä aika. 16 sekuntia keulaan, eli ajoi melkein tuon Petter Solbergin etumatkana tällä erikoiskokeella kiinni. Eli Bastikin tiukasti tavoittelee vielä pääsyä MM-pisteille. Kyllä, hän on erittäin hyvin. Hyvin tulee myös Pasi Haagström, vierellään Tero Gademeister, 34-vuotias kuljettaja, jolla on monipuolinen moottoriurheilutausta. Voitti aikanaan 3 kertaa motocrossin Suomen mestaruuden, mutta 10 vuotta sitten siirtyi kaksipyöräisistä nelipyöräisiin. On ollut Toyotalle siitä asti uskollinen. Hän johtaa yksityiskuljettajien Team Scappia yhdessä Tanskan Henrik Lundgaardin kanssa, eli hyvä vetomies on myös Pasi Haagström. No, on hyvin miellyttävä ihminen ja nousi johteesti kaikki näiden 10 vuoden aikana. Vauhti lisääntynyt pikkuhiljaa koko ajan. Tällä hetkellä niin erittäin hyvä. Katsotaan kuinka tämä Kakariston takaviisi oikeaan sujuu. Hieman vauhti katkesi tuossa, ei mennyt ihan sillä lailla, niin kuin sanotaan, putkeen, eli semmoisella yhdellä heitolla. Että tämmöisessä takaviistossa risteyksessä on juuri se vaara, kun auto kääntyy hieman kankeasti, niin joutuu käyttämään käsijarrua, mutta että saa käsijarrun jarrutuksen ja se vaihteen sujuvasti sujumaan yhteen, niin se onkin helpommin sanottu kuin tehty. Ja se itse kullakin epäonnistuu silloin tällöin. Väliaikapisteessämme parisenkymmentä sekuntia kärkiaikaa perässä. Mikä sellainen hyvä mittari, Ari, sinun mielestäsi voisi olla, jos yksityistallin kuljettaja vertaa vauhtiaan aivan maailman ykkösnimiin tässä rallissa, Harri Rovanperään, Markus Grönholmiin? Paljonko kehtaisi kilometrillä hävitä, että vielä voi pitää vauhtia hyvänä ja kovana? Kyllä mä sanoin, että jos se puolenkin sekuntiin se ero jää kilometrillä, niin kyllä se on erittäin kova tulos. Se on jo sellainen tulos, että silloin varmasti tehdastallien päälliköt heräävät ja rupeavat katselemaan, että mikäs mies tämä oikein on. Kyllä. Edelleenkään ei kerro. Nyt tulee Sebastian Lindholmin Bastin aika. Hän jäi 15,5 sekuntia Rovanperästä ja ajoi 19 sekuntia Solbergia kiinni. Eli on aivan lähes tasasekunnella norjalaisen kanssa tämän Ounin pohjan jälkeen. Hän tulee puolestaan Freddy Loix, joka on huomattavasti hitaampi, mutta Loix ei ole kärkitaistelussa mukana. Hänellä on ongelmia ja vaikeuksia täällä selvitä 10 parhaan joukkoon. Lisää vauhdikasta suomalaisväriä. Tässä tulee Juuso Pykäliskö, Esko Bertsalmi. Pykälistö yksi näistä AKK:n, Autourheilun kansallisen keskusliiton valmennustiimin jäsenistä. Tällaistakin toimintaa Suomessa on ja se tuo myös tulosta. Pykälistö on täällä ajanut hyvin. Tämä VRC-auto on hänelle aika uusi tuttavuus. Vaihtoi vasta keväällä N-ryhmäläisestä ja varmasti ajo vielä osittain on pientä totuttelua, mutta siitä huolimatta meno on vauhdikasta. On erittäin hyvä. Kyllä hän on kuullut näihin meidän
terävimpiin lupauksiin, joilla lähes kaikilla on J:llä alkava etunimi. Kyllä, siellä on Juusoa, siellä on Jannea ja Jania ja kumppaneita. Tässä siis Juuso Pykälisto, ikää siis 26 vuotta. Viime vuoden N-ryhmän SM2. Ja vauhdikasta menoa, kuten kellokin kertoo. Sääli, että Jani Paasosen matka päättyi kaatumiseen, mutta näinhän monesti käy. Hänellä vauhti oli todella kovaa ja silloin kun mennään niin totta kai se virheen mahdollisuus on myöskin erittäin iso ja se raja ylittyy hyvin helposti. Pykälisto teki todella komean tuloksen. EK3 Laukaassa oli siellä 5. nopein. Tuo oli muuten siitä mielenkiintoinen erikoiskoe, että siellä 6 kärkikuskia, kaikki olivat suomen kielen taitoisia, nimittäin 5 suomalaismiestä ja Marko Märtin valloittivat siellä sijat 1-6. Näin siinä käy heti, kun joku pärjää hyvin, me omimme hänet itsellemme ja näinhän meidän tuleekin tehdä. Pitää vetää aina vähän kotiin päin, niin kuin läheistä veljeskansaa ovat. Tässä siis Alistair McRae nyt jo 9 kilometriä Kakariston risteyksestä edempänä Ouninpohjan viimeisissä mutkissa. Ja nyt jo hetken kuluttua tuolla AT-asemalla 17.05 näyttää kellomme. Eli runsaat puoli minuuttia Harri Rovanperää hitaampana. Ja aivan hetken kuluttua saamme sitten jälleen yhden J-alkuisen nimen ja kuskin tälle. Ja tässähän tulee Janne Tuohino, hänelläkin autonaan Toyota Corolla BRC, yksityistallin auto. Ja hänkin vauhdikas mies, kuten Jani Paasonen, Pasi Haagström, Juuso Pykälistö. Tuohino taistelee tiukasti pääsystä 10 parhaan joukkoon. Ehkä pelkästään ajamalla se ei tule, hieman siinä sitten edellä ajavilla pitää epäonnekin olla, mutta sitä huolimatta meno on vauhdikasta. Hän johtaa rallin SM-sarjaa ja on täällä Jyväskylässä Suomen MM-rallissa ollut parhaimmillaan 2 vuotta sitten 8. Jannehan tulee sieltä muistaakseni Oulun läheltä pohjoisesta, mutta nykyisin asuu Leppävirralla, että lähes voisimme karjalaiseksi omia hänet ja ajoi rallissa viime vuonna ensimmäiselle pätkälle jaetut pohjat. Se on sellainen myös kulmakarvoja nostattava suoritus. Siinä moni rupeaa seuraamaan, että mikäs mies tämä oikein on. Kyllä Suomen rallin taso on tälläkin hetkellä erittäin kova, jos se on ollut sitä jo vuosikymmeniä. Esimerkiksi kotimainen rallin SM-sarja, kun siellä kaikki nämä Juuso Pykälisto, Janne Tuohino, Pasi Haagström silloin kun ehtii, Jani Paasonen ja kumppanit mukana ovat, niin siellä mennään kovaa. Todella siitä kovasta kotimaista kilpailusta ne tähdet sitten nousevat ihan samalla lailla kuin olipa sitten telekommunikaatio tai jääkiekkoa tai rallia. Pasi Haagström hetken kuluttua Ouninpohjan maalissa, jossa kärkiaikaa siis pitää edelleen tuota aikaa 16.29 näyttää tuo virallinen ajanotto Rovanperän ajaksi. Hän siis pitää sitä. Grönholm 2, McRae 3, Sainz 4, Sebastian Lindholm 5. nopein, Marko Märtin 6. Hän jää nyt 17 sekuntia kärkeen. Sitten uusi mielenkiintoinen tuttavuus näissä tämän vuoden rallilähetyksissämme. Rafael Sperrer, itävaltalaiskuljettaja, vierellään kartturina Ruotsin Per Karlsson. Ikää kuljettajalla 36 vuotta. Hän on Itävallan rallimestari ja ajanut tämän tasolla jo pitkään ja kohdullisella menestyksellä muun muassa kaksivetoisella Renaultlla Maxi Meganella, mutta täällä sijoitus siellä 15 tuntumassa. Viime vuonna Seatilla täällä 12. Olisi kyllä erittäin hyvä, jos saisimme uusia kuljettajia useimmista maista, että se olisi todella toisi semmoista laajuutta tällä meidän urheilulla. Täällähän on mukana kaikkiaan 24 maasta kuljettajia, suomalaisia tietysti selkeästi eniten, peräti 73, 17 italialaiskuljettajaa muuten tuossa tonni 600 kaksivetoisten sarjassa on aika paljon italialaiskuskeja ja ehkä sieltä sitten löytyy aikanaan ja Arin näkemystä mukailen toivottavasti myös sitten tänne huippukuskien joukkoon, koska Italia on iso auto-urheilumaa ja tekisi varmasti hyvää rallin MM-sarjalla, jos siellä uusia miehiä mukaan saataisiin. No, se on totta, että sitten Miki Biasio, niin sieltä oikeastaan huippukuljettaja ei ole tullut ja tämä 1600-sarjahan on kyllä erittäin hyvä, että sieltä ne tulevat huiput nousevat. Juuso Pykälistö tulossa maaliin ja hänen kohdallaan vertailua voidaan tehdä vaikkapa Pasi Haagströmiin. Katsotaan Haagströmin loppuaika. Hän jäi keulaan 32 sekuntia.
Ja tuossa minulta meni ohi tuo pykälistön aika, mutta hetken kuluttua sen myös tulosmonitoriin me saamme. Haagströmin loppuaika oli 17.01,9, jolla hän on tällä hetkellä, siis tällä erikoiskokeella 8. nopein, jäi 32 sekuntia keulaan. Jälleen yksi Peugeot-kuski, Gilles Panizzi, enemmänkin omimmillaan asfalttialustalla, jossa viime vuonna voitti sekä Korsikan että Sanremon MM-rallit, mutta on lähtenyt tänne rohkeasti mukaan ja kokemuksen haku matkalle totta kai. Joo, kyllä. Hän muistaakseni oli täällä viime vuonnakin ajamassa ja on asfaltilla erittäin kova kuljettaja. Hän on kartanlukijana ja ovat sieltä Nitsan läheltä Välimeren rannasta kotoisin. Asfalttispesialisteja merialpeilta. Peugeot on täällä kyllä laajalla rintamalla erittäin vauhdikas. Grönholm siis johtaa Rovanperän kakkosena ja muita Peugeot-kuskeja. Sebastian Lindholm taistelee pääsystä pisteelle. Didier Oriol ainoana joutunut keskeyttämään voimansiirto-ongelmien takia. Ja tässä siis yksi Peugeot-kuski lisää, Gilles Panizzi. En tiedä, onko Gilles oppinut englantia puhumaan, tai ainakin tähän asti, niin hän on kommunikoinut pelkästään ranskan kielellä. Ja tämäkään seikka ei kyllä auta kansainvälisellä rallirintamalla eteenpäin menemistä. Hankala kommunikoida lehdistön ja muiden kanssa, jos puhuu vaan ranskaa. Janne Tuohino tulossa kohti maalipäätä. Edelleen pykälistön aikaa tulosmonitoriin odottelen. Haagströmin aika siis 17.01,9. Suomalaiset käyvät tiukkaa keskinäistä taistelua. Katsotaan mikä on Tuohinon loppuaika. Meneekö alle 17 minuutin? Ei taida siihen aivan ehtiä. 17.01,8 eli sekunnin kymmenyksen Pasi Haagströmiä nopeampi. Se on aina silloin tällöin ihmeellyttänyt, että miten se on mahdollista. 35 kilometriä ajetaan ja maalissa eroa 1 sekunnin kymmenys, mutta kun on tasainen kalusto ja tasaiset hyvät miehet, niin näinhän siinä käy. Kenneth Eriksson voi sanoa jo käyttää sanaa kunnioittavalla tavalla veteraanikuljettaja Ruotsista, Värmlandista. Nyt tulee muuten myös tuo pykälistön aika, anteeksi, keskeytän, kerron sen tuohon väliin. 16.48, eli näistä suomalaiskuskeista pykälistö suhteessa Haagströmiin ja Tuohinoon 10 sekuntia nopeampi. Hyvä, erittäin hyvin ajettu. Erittäin hyvin, ja pykälistö on noussut myös kokonaistilanteessa 10 parhaan joukkoon. On muun muassa Kenneth Eriksson ja selkeästi nopeampi. Hyvä, mutta näinhän tosiaan huipulle menevällä nuorella miehellä täytyy ollakin, että siinä selittelytä ja auton vauhtia täytyy olla. Erikssonilla ikää 44 vuotta. Hän on voittanut 6 MM-rallia urallaan ja oli silloin vuonna 1986 silloisen A-ryhmän maailmanmestari, mutta silloin hän ajettiin myös tuota B-ryhmää vielä kovemmalla kalustolla. Sen jälkeen ruotsalaiskuljettaja ajoi aika pitkään myös Aasian Tyynenmeren sarjaa. Tuon maanosasarjan hän on tainnut 3 kertaa voittaa. Jyväskylässäkin on ollut pari kertaa palkintopallo. Kyllä joo, Kennethiltä se ihan terävin vauhti on uupunut. Mutta erinomainen 2 pyörällä ajaja. Ajoi muistaakseni kilometrikaupalla 2 pyörällä nuoruudessa. Oli Ruotsin mestari siinä asiassa. Rafael Sperrer, Itävallan mestari siis nyt kuvissa. Ja jonkinlainen mittari kai tuo 17 minuuttia tällä EK:lla on. Siitä kun puristaa alle, niin on vielä kohtuu vauhdissa. Aivan siihen ei Sperrerkään pääse, mutta tismalleen samoja aikoja kuin meidän lupauksemme pykälistö Tuohino ja kumppanit. Sperrer tosiaan ei toisaalta enää ihan mikään lupaus ole, ikää 36 vuotta, mutta vauhdikasta menoa kuitenkin. Kyllä, hyvin ajettu, koska nämä tiet eivät ole hänelle kuitenkaan niin kotuksia. Tässä belgialaiskuljettaja, tässä Armin Schwarz, katsotaan kumpi se on auton numero. Meitä kiinnostaa, se on 12 ja näin ollen se on Bruno Thierry, belgialaiskuljettaja, joka kaatoi rajusti Safarin viimeisellä erikoiskokeella, uupui silloin täysin ja kartalukija Stefan Prevot loukkaantui niin, että ei ole täällä mukana. George Villar on uutena miehenä vieressä ja kohtuullisen rauhallista, näin kai voi sanoa, on
Skodan vauhti täällä ollut. Joo, se on totta. Autohan on sitä paitsi edistynyt kyllä paljon eteenpäin, mutta Tisi Bruno eikä varmaan Armin Schwarzkaan eivät ole parhaimmillaan näillä Suomen teillä. Hän oli siellä safarissa ohjausteosti rikki ja sen takia hän oli todella niin väsynyt, ettei kuullut sitten nuottia kartanoikkeita. Sitten täytyy sanoa, että kyllä Skodatkin ovat menneet pitkän askeleen eteenpäin niistä ajoista, kun heistä laskettiin leikkiä, että minkä takia se on ensimmäinen itäauto, jossa on lämmitettävä takalasi. No sen takia, että on talvella mukavampi työntää. Siitä on menty pitkä matka eteenpäin. Erittäin. Kyllä hyvää tulosta muun muassa kauden avauksessa Montessa ja Armin Schwarz safarissa kolmantena. Tuo kestävyyspuoli on jo ollut pitkään kunnossa ja pikkuhiljaa vauhtikin toivon mukaan alkaa löytyä, koska aivan saman tavoin kuin kuskien kohdalla, niin kyllä myös tämän kaluston kohdalla mitä enemmän kilpailukykyisiä automerkkejä, mitä enemmän kilpailukykyisiä autoja, sitä paremmin rallin MM-sarjan mies voi. Joo, totta kai se on saatava mahdollisimman leveälle pohjalle. Ja se seikka, että se on sentään ainakin 4 automerkkiä, jotka ajaa hyvin tasaväkisesti voitosta, yksi merkki yhdessä kilpailussa, toinen toisessa, niin se jo erottaa sen Formula 1. Ja Citroën on tulossa tuohon tiukasti myös mukaan ensi vuonna, toivon mukaan sitten jo lähes täydellä ohjelmalla. Ja mikäli voi sanoa vanhat merkit pitävät paikkansa, niin siellä on sama Jean-Claude Vocard pääinsinöörinä, joka on ollut viimeiset 20 vuotta ja monesti hänen kanssaan tehnyt yhteistyötä, niin uskon, että Citroën tulee suoraan huipulle. Eli mies ja talli tietää, kyllä, mitä he tekevät. Joo, Panizzi, kohtuullisen hidas ja lähes minuutin rovan perälle ja putoaa tuloslistalla pikkuhiljaa alaspäin. Kyllä luulen, kun hän näkee tuolla Rovanperän ajan, niin hän vaan puistelee päätään ja sanoo, että ne suomalaiset, mitä hän niiden päässä liikkuu. Vai liikkuuko siellä mitään? Lähes minuutti 30 kilometrillä ja silti hän on tullut myöskin kovaa omasta mielestään. Tästä Skoda-kuskista jo puhuimme. Saksan Armin Schwarz, vierellään Alfred Hiemer, Schwarz 38-vuotias, ajanut asfaltilla uransa toistaiseksi ainoan osakilpailuvoiton. Sellaiseksi se kenties myös jää. Kataloniassa 10 vuotta sitten on ajanut lukuisissa huipputalleissa niin Toyotalla, Mitsubishillä kuin Fordillakin. Nyt on ollut pitkään jo mukana tässä Skodan VRC-projektissa ja varmasti omalta osaltaan kehittänyt myös autoa entistä nopeammaksi. Ja hyviä tuloksia. Kerrataan se vielä Monte Carlossa kauden avauksessa 4. asfaltilla ja sitten Safarin hiekalla helteessä 3, joten ne ovat varmasti sellaisia tuloksia, joita kannustavat tallia ja kuskia jatkossa eteenpäin. Kyllä, voi sanoa, että hän ajaa uutta nuoruutta, että hän Skodan mukana, hän näysi, että hän on päässyt vauhtiin ja on ajanut autoa kehittänyt ja hyviä tuloksia. Sitten Toni Gardemeister. Ja Tonin tilanne on kieltämättä hieman hankala. Hän ja kartturinsa Paavo Lukander lähtivät tähän kisaan kovin odotuksin, mutta ennen kaikkea odotuksia tuli sitten ulkopuolelta niin tallilta kuin taustajoukoiltakin. Ja jostakin syystä meno ei ole täällä ollut sellaista kuin on odotettu. Se on totta. Se on varmaan Tonille ja hänen taustajoukoilleen iso pettymys. Mutta ehkä siinä on kerta kaikkiaan hänellä paineita niin paljon, että hän ei päässyt semmoisen vapautuneeseen suoritukseen, että hänen semmoiset todelliset lahjat eivät ole päässeet esille. Että se on vähän niin kuin golfissakin, harjoitusradalla lyödään hyvin, mutta kun kilpailu alkaa, niin se onkin huomattavasti vaikeaa. Lahjoja ei kukaan aseta kyseenalaiseksi. Gardemeister ajoi alkukaudella yksityistallin Peugeotlla Montessa hienosti 5., Ruotsissa 4., 2 kertaa peräkkäin MM-pisteille ja täysin erilaisissa kisoissa. Se ei synny sattumalta. Ei todellakaan, mutta mistä se sitten syntyneekään se voittaminen, se on välillä käsittämätöntä ja kyllä se tuossa ihmisen psykologissa se on. Siitä se on kiinni. Taustajoukot, manageri Timo Joukki johdolla ovat rakentaneet Toni Gardemeisterin uraa niin, että täällä hän ajaa tosiaankin Mitsun tehdasautoa ja sopimus kattaa myös Uuden-Seelannin rallin, kun sitten saadaan kuviin mies, jota hyvin moni täällä on seuraillut. Markku Alén tulee tässä vierellään Ilkka Riipinen, 50-vuotias kuljettaja menossa 26. Suomen MM-ralli. Ari, sinulle taisi tulla Kosko Kasaralla ja 20. Joo, äsken käytin kaikki sormin ja huomasin kyllä, että 20 tuli, että Markku on siinäkin edellä. Tämä on upea projekti Markulta, rohkea ja reipas projekti. Tässä kun toisen konkarin, jos sallit menoa katsot, niin vieläkö tulee itselle sellainen olo, että tekisi mieli olla tuolla vastaavassa puuhassa?
No miksei, olisi se kyllä kiva, ja sen käytännön vaikeudet on vaikea. Ja toisaalta se on ehkä vaikea ihan itseään motivoida tuonne ajamaan, mutta nostan Markulle hattua tästä hänen ajostaan. Kyllä siinä sellaista Markku Alemaista maksimumatakkia ainakin hetkittäin. Nyt kun ralli on jo yli puolen välin mennyt, niin alkaa olla. Kyllä joo, Markkohan on semmoinen väriläikkä meidän ajajien joukossa, että hänen tyylinsähän on täysin jäljittelemätöntä suuntaan karkkilaiset, lauttasaaralaiset, italialaiset ja värikäs hahmo. Ja jos joku oikein suurennuslasilla näitä aikoja katselee, niin kyllä siinä pitää ottaa huomioon se, että vaikka alla on Ford Focusen VRC-auto, niin se on jo parin vuoden takainen versio, eikä missään tapauksessa autona aivan samantasoinen kuin näiden huippumiesten, tämän päivän kärkimiesten autot, sanotaan näin. Näinhän se on, ja Markko on siellä nauttimassa. Ja kyllä mä toivon, että hänelle tänä vuonna tulisi hänen elämänsä ensimmäinen kutsu itsenäisyyspäivän juhliin. Hän ei ole koskaan nimittäin siellä ollut, varmaan ainoa suomalainen huippu-urheilija, jolle tätä kyllä ei vielä suotu. 20 MM-osakilpailun voittoa ja FIA Cupin voittaja siis tuon kisan, joka ajettiin ennen kuin ruvettiin ajamaan varsinaista rallin MM-sarjaa. Siinä kuvissa vilahti myös Jouni Ahvenlammi, Teppo Leino kaksikko. Ja sitten tulee François Delecour. Nyt tullaan sitten jo minuutin lähtövälillä, näin tulkitsen, koska autoja alkaa tulla aika tiiviseen tahtiin. Delecour kärsi eilen kovasti tekniikkamurheista, siksi hän tulee näin kaukana muiden takana, mutta on tänään ollut vauhdikas muun muassa yhdellä pätkällä toiseksi nopein, joten tämä kokenut ranskalainen tuo Ford Focustaan Fordin kolmatta tehdasautoa erittäin vauhdikkaasti. Joo, hän on parantanut esitystään viime vuotesta huomattavasti ja sanotaan, että hän muutenkin on semmoinen nuori kapinallinen, mutta kuulemma huomattavasti tasantunut tänä vuonna hänen käytössä. Delecourhan on myös MM-tilanteessa varsin korkealla, on peräti 6. Avasi kauden komeasti Monte Carlo-rallin 3. sijalla ja on ajanut kaiken kaikkiaan 6 kertaa tällä kaudella MM-pisteille. Eli varmuus on kai se ominaisuus tällä kaudella ainakin, joka häneen voidaan liittää. Joo, kyllä. Vauhti myös. Kyllä, myöskin on hyvin Carlos Sainz-maisesti, hieman Carlosta hitaammin, mutta varmasti tullut perille. Ouninpohjan kunniataulukossa ei kärjen osalta ole muutoksia tapahtunut, eikä varmasti nytkään, kun Armin Schwarz lähestyy pätkän maalia. Rovanperä edelleen, ja hän pysyy ykkösenä. Harri Rovanperälle siis tämän rallin 5. pohja-aika. Kerrotaan se aika vielä 16.29,9. Markus Grönholm kakkosena, eroa 8,3 sekuntia. Sitten Colin McRae 3. 12 sekuntia keulaan tällä erikoiskokeella. Carlos Sainz 4. eli Fordit täällä hyvässä vauhdissa, mutta eivät kuitenkaan pysty Peugeotin suomalaiskaksikolle vastaamaan. Sitten Sebastian Lindholm, Ouninpohjan 5. Se on erinomainen tulos yksityistallin Peugeotilla. Marko Märtin 6. Ero keulaan kuitenkin jo 17,3 sekuntia. Ja siinä vielä tuota listaa myös ruudussa. Mielenkiintoinen Ouninpohja nähtiin tänään ja kärkitaistelu sen kuin vain tiivistyy. Voidaan myöskin todeta, että nämä keskinopeudet Rovanperällä 124 kilometriä tunnissa. Tämä on sentään mutkaista hiekkaita, osittain kapeaa. Se on isolla valtatielläkin saa ajaa erittäin kovaa, että saa keskinopeudessa 124 kilometriä. Se on ihan eri asia kuin huippunopeus matemaattisesti. Otetaan vielä yksi nimi tuohon listaan maalin tulleesta. Se kannattaa mielestäni mainita. Juuso Pykälistö 7. nopein keulaan vain 18,2 sekuntia. Taakse jäi muun muassa Richard Burns ja kumppanit. Se on kova suoritus. Juuso on lunastamassa niitä lupauksia, mitä hänelle on asetettu. Siellä on Kiiki Kivimäki, Markun vanha kartanlukija, tai entinen kartanlukija, emmehän me 50 sinne kieppaluvat vielä niin vanhoja ole. Joka tapauksessa hän on tehnyt erittäin hyvää työtä nuorten suomalaisten valmentamisessa. Taistelu kärjessä siis tiivistyy entisestään. Kärkikaksikon osalta muut tosin ovat putoamassa vauhdista ja seuraava erikoiskoe, se on erittäin mielenkiintoinen. Saapa nähdä, minkälaista taktikointia mahdollisesti sitten Vaherissa nähdään. En usko, että nähdään minkäänlaista, koska nyt on sellainen sekuntikamppailu siellä meneillään, että siinä kerta kaikkiaan ei ole varaa taktikoida, koska huomenna ei tiedä, silloin kostetaan aamulla, se että ja ensimmäisenä tai toisena ei silloin ole mitään merkitystä. Nyt kerta kaikkiaan ei ole varaa hiljentää niin Harrilla eikä Markuksella, he ajavat kummatkin aivan täysin.
sitten tästä lähdetään jatkamaan, kun alkaa pikkuhiljaa päivä kääntyä ikään kuin... Ouninpohjaan me palaamme vielä huomenna suorassa lähetyksessä rallin viimeiselle erikoiskokeelle. Silloin Ouninpohja ajetaan uudemman kerran. Otetaan vielä yksi mies maaliin ja hänelle sen kunnian mielellään suo. Markku Alén 26. kerta Jyväskylässä. 6 voittoa täältä, 15 kertaa palkintopallille. Ja näin tulee tällä kertaa Ford Focus 50-vuotiaan Alénin käsissä näin pätkän maalissa, joten tähän voimme lopettaa. Ari Rovanperä täällä 1, Markus Grönholm 2. Ari, kiitoksia sinulle tästä. Me jatkamme täältä huomenna suoran selostuksen merkeissä. Nyt puheenvuoro takaisin Jyväskylän studioon Lauralle. Kiitokset tietysti myös täältä päästä sinne Tapiolle ja Arille. Ja kun katsotaan tuota kokonaistilannetta EK 16 eli Ouninpohjan jälkeen, Markus Grönholm kärjessä ja Harri Rovanperä hengittää jo todella tiukasti niskaan 10 sekunnin päässä, eli todellinen Peugeot-autojen kaksintaistelu. Mutta aika on jälleen lopettaa tämä lähetys, mutta lähetyksiä on luvassa vielä 2 tänään. Molemmat TV2 puolella. Ensimmäinen alkaen kello 18.10 ja toinen kello 22. Joten rallia riittää vielä paljon ja kosolti tällekin päivälle. Mutta näkemiin tässä vaiheessa tuohon kello 18 saakka. Nyt oikein helppo miinus. 120, hei hei.